No niin, sun amppu rulaa taas tässä päiväkävelyllä tai aamukävelyllä koiran kanssa. Joudun uppaamaan tuon edellisen videon toistamiseen, että niin ketkä se nyt näkee sitten kahteen kertaan, niin kannattaa katsoa, siellä on se MacGyver nyt upotettuna, niin ei ole pelkkää mun pääheilottelua. Näin. Mutta asia on se, että uudet tulokkaat, uudet ja nuoret tällaiset lupaavat velkaajat, mihin te katoatte aina? Mä oon alkanut seuraamaan niinku muutamia ja sitten niillä on ollut tosi hyviä videoita ja sillä lailla. Ja yhtäkkiä ne sit ilmoittaa, että he lopettaa tai sitten ne vaan lopettaa ilmoittamatta ja näin. Mä rohkaisen, että älkää niin pitäkää vaikka pieni tauko, miettikää ja tehkää joku spessi. Ei te tarvi mitään paskaa syödä niinku suurin osa noista jengissä tekee. Se on mulle toisaalta hyvin luontevaa, koska mä oon vähän semmonen ekstreemin tavoittelija ja sillä lailla. Mutta ehkä joku semmonen aihe. Mun mielestä on kiva katsoa just tämmösten murrosikäisten mietteitä asioista ja kaikista ja näin ja seurata sillä lailla. Mä tykkään katsoa myös ihan oman ikäisten videoita ja niitä kommentoida ja näin. Mutta älkää välittäkö siitä, että teille ei tule tilaajia. Kyllä niitä tulee. Mä muistan silloin, kun mä aloittelin, mä kattelin, oliko se nyt te, mikä Datadomi-vlogin, ja sitten oli Tremor-kirja ja sitten Minna, eli tämä Missy Naga, ja ne sanoi just sitä, että tehkää vaan sisältö semmoiseksi, että kyllä niitä tilaajia alkaa tulemaan, ja mä oon luottanut siihen, ja mulla on alkanut ihan kivasti tulemaan, mä oon tosi kiitollinen vieläkin niistä tilaista, mä sikin oon uskonut, mut jos niitä ei tuu, niin teillä on kuitenkin ne 10 tilaajaa, teillä on kuitenkin ne 200 tilaajaa, teillä on kuitenkin ne 700 tilaajaa niin kuin mun tapauksessa, teillä on kuitenkin ne 1500 tilaajaa. Te ette välttämättä pääse heti niihin lukuihin, mitä näillä megatilaajilla on. Eikä se on mun mielestä pitäisi olla tämän jutun tarkoituskaan, koska mä oon ainakin ollut kiinnostunut monesta ja nyt oli just tämmönen kuin Kanerva-vlog lopetti. Mulle se oli aika pettymys, koska niitä oli kiva seurata niitä. Jätkä, se on kova rumpali ja sitten se höpötteli aina niitä omia juttuja. Ja nyt se sitten ilmoitti viimeisessä, että hänen mielestä oli ihan huonoja ja hän puhui ihan mitä ja sönkötti. Mä sanoin, että no hoho. Kaikki sönköttää. Siis näähän on ihan sisältöhän näissä pääasiassa, niin kuin kaikissa ihan kovan luokankin velokaajissa, niin on ihan paskaa. Ja se on se juttu. Se on se juttu. Miten sä saat sen paskan kuulostamaan hyvältä tai tekemään? Ja sit kun sä alat pääsee siihen persoonaan, niin kun sä alat kiinnostut siitä persoonasta, niin sua alkaa kiinnostaa. Ja mä teen jossain vaiheessa tässä nyt niin mun suosikki velokaaja. Mä laitan niin kuin numerojärjestykseen niitä mielellään. Siellä on ihan erityisiä sellaisia suosikkityyppejä, joiden videoita mä oikein odotan. Ja sitten on taas sellaisia, joita mä aina katon. Ja sitten on sellaisia, mitä mä en niin hirveästi seuraa, ihan vaan sen takia, että aika on aika rajallista mulla. Mutta tehkää ja älkää luovuttako. Ja mä pidän suurena ihmeenä monia, miksi monella ei ole enempää tilaajia. Se on mulle niin kuin mysteeri. Mä voin elää sen kanssa. Mutta se, että se luovuttaminen, niin jos teidän vanhemmat kieltää teitä, niin sit mä en voi sanoa mitään. Mä ymmärrän vanhempien pointin täysin, jos sulla on hävettää ja näin. Mutta ainakin ne, mitä mä oon kattonut niiden kondien ja tyyppien ja tyttöjen ja nuorten, jotka on, niin se on ollut todella hyvää materiaalia. Todella hyvää materiaalia, mutta sitten niin. Jokainen tekee tietysti omaa päätöksiä. Mulle se on henkilökohtainen tappio, ettei pysty näitä videoita enää katsomaan. Että rohkaisua. Kyllä niitä tilaajia tulee. Ei se pitäisi olla mikään itseistarkoitus saada niin kuin miljoonaa tilaajaa. Niin. Mutta ei. Kohta tulee uusia haasteita ja 7. alkaa olla ihan näillä hilkuilla. Mulla on se ehkä tämän viikonlopun aikana saada kuvattu, jos mä saan Aaroni vielä lämmitettyä siihen, että se pääsee kuvaamaan mun kanssa ja editoimaan. Sitten hän tosi hyvä. Ja mä vähän nyt syön sanojani mistä mun edellisistä videoista, mutta tää mun spessi-idea tuli ennen jotakin tiettyjä videoita, joten mun on pakko toteuttaa se. Ja sillä lailla. Olen sanojeni syöjä, takin kääntäjä, mutta ei siinä mitään. Ja tsemppiä kaikille velokaajille ja sillä lailla. Moi!